Hei! Tervetuloa seuraamaan Windows 7 käyttöjärjestelmän salasanan vaihto. Ensimmäisenä avataan käynnistä valikko ja otetaan ohjauspaneeli. Vaihdetaan näkymä suuret kuvakkeet toimenpiteen helpottamiseksi. Etsitään käyttäjätilit ja otetaan muuta salasana. Ensimmäiseen kohtaan kirjoitetaan tietokoneen nykyinen salasana. Uusi salasana kohtaan kirjoitetaan tietokoneelle uusi salasana. Vahvista uusi salasana kohtaan kirjoitetaan tietokoneen uusi salasana uudelleen. Kirjoita salasana vihje kohtaan kirjoitetaan uudelle salasanalle vihje, joka helpottaa sen muistamista. Kun kaikki on valmista, painetaan muuta salasana. Salasana on näin muutettu onnistuneesti.